laitaan yli keskialueen uutta vauhtia. Alentola, Jolkkonen nyt olisi vasemmalla tilaa, ei lähde vielä. Maltilla alakautta käyttö Arjanmaalla, hiukan vaikeuksia kuolettaa. Alentolan syöttö syrjällä katkoon. Alentola hoitaa pallon takaisin kotijoukkueelle, hyvin pelaa ylös Pyrkköselle. Poikkari menee, kun meneekin perille, ja näin kuulkaa arvoisa yleisö kotikatsomossa. Ajassa 0.38, maalintekijä numerolla 32, Mikael Jolkkonen. Sieltä suora laukaus Hyrkkösen Kimin napakasta poikki syötöstä. Hiukan katoin, että siinä M-tiimin puolustajat pääsee poikkarin katkomaan, mutta niin vaan pienellä kimmokkeella sieltä puolustaja, vai oliko sentteri. Peli kengästä pallo Jolkkosen. Numerolla 52 Vols. Selin uudelleen Valjakka. Tuominen Koskinen siinä pyrkii reagoimaan mahdollisiin pidempiin syöttöihin jätön kautta. Vielä haetaan ja nyt vasemmalle sinne KV-vaihtoehtion kupeeseen. Ja sitten on kyllä Valjakalta jäätävä laukaus. Numerolla 10 syötön tarjoilee Elmo Salonen ja kapteeni Valjakka numerolla 16. Nopea kääntölaukaus ja näin, kun toista erää pelattu 1-0-4. M-team tasoittaa numerot yhteen. Naskalin Aatu siitä polvelle putoo, reagoi kyllä laukaukseen, mutta peitosta ohi sinne takakulmaan napsahtaa M-tiimin pelaajista. Kähkönen napauttaa maaliedustalle pomppivaa palloa. Pyrkkönen nostaa KV-hyökkäystä, ei mene rystysyöttö Jolkkoselle perille katsomassa rautakoura, mutta jälkitilanteesta pallo on numerolla 22. Karpaasi Alentola ja näin Paavo Alentola siirtää kotijoukkue KV:n 2-1 johtoa, kun kolmatta erää pelattu 8.35. Peitto hiukan sivussa siinä M-tiimillä, ei mielestäni varsinaista maskiakaan veskari Heinolla, mutta sieltä hyöty pois 10,5 minuuttia. Kolmatta erää menty, 9,5 jälleen nopeita paperia hakee M-tiimi, syrjällä laukoo vaarallisesti. Pallo pomppii sinne Tuomen vartioman maali edelle edustalle ja jälkitilanteesta M-tiimin pelaajat ahneemmin mukana tässä tilanteessa. Ei löydy sieltä KV-pelaajia siivoon. Oikean laidan kautta tullaan sisälle. Nieminen katkoo pallo kylläkin syrjälälle. Sillanpää nappaa syrjältä pallon syöttöritys Koskiselle. Ei pääse rautakoura katkoon. Raitin pelaajana pyrkii siinä Koskinen vetosektoriin. Käännöksen blokkaa kuitenkin Kähkönen näin. M-tiimi rikkeen myötä hyökkäyspään vapari sieltä M-tiimin vaihtoehtien edustalta pallon takana. Kaksi raittia Sillanpää Koskinen ja Koskisen topin. Loistava laukaus hidastusta odotellessa, kuulkaa Tarvo. Kotikatsojat, Sillanpää tarjoilee siihen pallon peliin. Koskiselta todella suoraviivainen ratkaisu ajassa 51-04. Laukaus lähtee etu yläkulma. Kyllä siellä Heinon käsi heilahtaa, mutta valitettavasti liian myöhään. Ei mitään saumaa päästä blokkaan. Sieltä tulee nähdäkseni Kivisen rakentaman peiton takaa Koskisen topin. Säilyttää numerot 3-2. Pallossa Valjakka. Koskinen katkoo näin kahdella yhtä vastaan. Koskinen. Ja loistava maltti on siinä KV-hyökkäjä Segermanilta. Koskisen topi, hyvä katko. Pystyykin pelaamaan pallon siihen M-tiimin maali edustalle. Segerman katsoo tilanteen, ettei nyt vaan vetäisi enää tuossa kohtaa peittoa Seliini. Siinä ajautuu maalin sivuun ja näin Segermanin Samulilla helppo työ niitata pallo neljättä kertaa M-tiimin maaliin. Numerot 4-2 ajassa, 53-48 ja samassa ajassa vieras joku M-team aika lisä. 48 4 maalitekijä 71 Samu. Hetken kuluttua kolmannen erän kolmelle viimeiselle peliminuutille. Puolustaja Tammensalo Alentola, hyökkäystrio Arjanmaa, Jolkkonen, Pyrkkönen. Pyrkkönen ottaa päätypallon sieltä M-teamin maalin takaa. Jolkkonen maltilla kapteeni Lammensalolle. Hyvin pelaa Lammensalo takaisin Jolkoselle ja Jolkkonen laukoo siinä, pikkusen muuttaa pallosuuntaa.
puolustaja Selinistä. Varmaan tekee asian, ei ainakaan millään muotoa helpommaksi maalivahti Heinolle. Katsotaan, miltä näyttää meidän hidastus tästä tilanteesta. Kyllä siinä juuri se merkityksellinen suunnanmuutos. Isoa peittoa pyrki rakentelemaan siinä luonnollisesti puolustaja Jan Selin. Valitettavasti M-teamin kannalta siinä peitto jää puolittaiseksi takakulmaan. Mahdollisesti pääsee alentolakan palloon. Harjanmaalta viime hetken katko. Siinä olisi Kivinen päässyt muuten haastaa yhdellä yhtä vastaan kapteeni Lammensaloa palloa. M-teamin kenttä päätyy Arjanmaa pallossa. Helenius seuraa Hyrkkönen ja nyt on vapaata tilaa Hyrkköselle. Ai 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 ai. Sanotaan, että syöttö on aina riski. Sitä ei noteeraa millään muotoa Hyrkkösen Kimi. Sen sijaan lähti siinä veskaria haastaan pelaa todella näyttävän syötön sinne Jolkkoselle. Ja niin kuin siinä hidastuskuvasta näkyy, niin varsin helppo työ on Jolkkosella niitata pallo. Kuudetta kertaa M-teamin maaliin. Ei ole mukana veskari, ei ole mukana puolustaja. Tässä kohtaa näin uskoisin, että tämä ottelu ratkee viimeistään tässä vaiheessa. Jolkkoselle. Pallo M-teamin kenttä päätyy maalin takaa, vauhtia hakee Mäkelä. Segerman seuraa, ei pääse. Isku etäiselle Pajumäki. Nieminen tulee katkoon, Koskisen Topi. Ja varma neppaus puolesta kentästä. Näin tämä ottelu ratkee Koskisen Topin tuuletuksiin. Ajassa 59-54, KV 7. maali. Tänään korkealla mailalla pyrkii vielä. Oliko sitten Selin blokkaan, se olisi toki ollut sitten jo vähintään rankkarin arvoinen juttu, jos se pallo siihen olisi lapaan napsahtanut. Tällä kertaa kuitenkin suora maalitaulu. KV 7. maalin tekijä 77, Topi Koskinen. Maali ei merkitä syöttäjää, se syntyi tyhjää maalia. Ja näin sekunnit kuluu loppuun. Kotijoukkue KV voittoa numeroin 7-2 sarjataulukon kannalta tarkoittaa sitä, että KV nostaa pisteet 21.